Dammit, nyt oli tulossa hyvä kierros, mutta meni hiekalla. Meidän kaatua auto. Korkeita kanttoreita. Oho, nyt se. No niin, viimeisessä mutkassa ajoin kanttarin peltä ja auto hyppäsi sein. Neljäkymmenestä melkein tuli hyvitystä siitä, että kun joku sitten lähtemään pääsuoralta niin uudelle kierrokselle, niin että ei ollut pohja valmiina. Niin hyvin kuin olisi voinut. Ei. Nyt kyllä otetaan takaisin päin, kun tuota... En minä kehtä lähteä tuota pääsuoralle ajamaan niin, että ei ole yhtään vauhtia. Kävikö sama kuin mulle, että viimeisessä mutkassa tuli virhe? Yli kovaa. Siis ajautui vaan ulos tuossa... Niinku 10 metriä liian aikas. Minun virhe oli semmonen, että minä otin liian sisältä linjan ja löysin korkeeseen kanttaan. Generaalitöppäreitä niin sanotusti. En tiedä. Minä en muista paljon, kun minä ajoin siinä harjoituksessa. Eikö sulla enää best lappi koko ajan? No se on aika ajoin best lappia, kun minä olen joka kierroksella ajanut ulos. Nyt tuli parempi ulostulo, jos nyt saisi oikein kierroksen ajettu. Viimeinen.
39.3. Voi! Kuva pysähtyi sekunniksi kokoon. Keskellä rattaa meni se yhden tiukan mutkan pitkäksi, siitä tuli heti 2 minuuttia meneekin takia. Taas sama virhe. Ei, miksi tämä kuva tökki? Ei pysty ajamaan nyt siis. Ihan kummasti tökkii taas niin paljon kuvaa, että... Joo. Siinähän oli just se... Tässä monipeli... Siinä infossa, että... Tämä on alfa, että... Peli ei välttämättä pyöri oikein hyvin edellä monipelissä. Joo.